Minä sain diagnoosin KLL:stä heinäkuussa 2017. Mulla ei periaatteessa ole ollut mitään niitä kroonisen lymfaattisen leukemian tyypillisiä oireita ollenkaan. Joku pieni imusolmuke pikkusen tuossa kaulalla kasvoi, mutta nekin on painunut kaikki pois. Ensimmäinen hoito, tiputushoito, tuli 14. päivä helmikuuta tänä vuonna, eli 2022. Minulle annettiin sitä elinajan ennustetta 8-10 vuotta siinä vaiheessa. Kun tässä näiden vuosien aikana se on jatkunut, että se on niin kuin noin 12 vuotta tällä hetkellä. Minun vointidiagnoosin jälkeen on ollut ihan normaali. Jotain semmoista tietynlaista uupumusta tai väsymystä on saattanut havaita, mutta se on kaikki olisi mennyt myöskin vanhenemisen piikkiin, että sairaudesta ei ole ollut oireita. Lääkäri on kertonut mulle useaan otteeseen, että hoidot ovat viime vuosina kehittyneet ihan valtavalla vauhdilla ja että ihan varmasti löydetään semmoinen hoito, joka saa tämän taudin remission ja mulle sitten niitä lisävuosia. Kun sain silloin 14. päivä helmikuuta ensimmäisen tämän tiputushoidon, niin leukosyytit putosi 250 noin 114. Seuraavan tiputuksen jälkeen 70 ja kolmannen kerran jälkeen 2. Että kovalla vauhdilla tultiin alas ja hoito tehosi erittäin hyvin. Elämäni muuttui tämän diagnoosin jälkeen sillä tavalla, että olen oppinut arvostamaan ihan jokaista päivää, jonka elän. Joka ikinen aamu kiitän siitä, että vielä herään reijon vieressä. Olen hakenut tästä sairaudesta tietoa internetistä. Kroonista lymfaattista leukemiaa sairastavien KLL-ryhmä internetissä, Facebookissa on se, minkä kautta sitä tietoa myös näistä hoidoista on saanut. Minulla oli hirveä pelko silloin, kun näitä sitten ilmoitettiin, että nämä hoidot alkaa. Pelkäsin pahoinvointia, pelkäsin kaikkia mahdollisia asioita. Ja yllätyksekseni olen todennut, että kaikki on mennyt ihan valtavan hyvin. Ei kerran kertaa ole ollut huono olo. Ehkä se semmoinen väsyminen tässä arjessa on se ainoa sivuvaikutus, jonka minä olen niin kuin itse huomannut. Helppo tässä vaiheessa sanoa, että semmoinen henkilö, joka nyt saa tämän diagnoosin, niin kannattaa pysyä rauhallisena, kannattaa odottaa kaikessa rauhassa, mitä hematologit sanoo. Todennäköisesti tämmöinen monen kuukauden, ehkä vuoden, monen vuodenkin seuranta-aika siinä on aluksi. Siihen ehtii tottua ja ei kannata pelästyä. Kaikkein eniten semmoista henkistä tukea olen saanut läheisestä ihmisestä, Reijosta, joka on jaksanut kulkea tämän tien minun rinnalla ja aikoo kulkea sitä tietä jatkossakin minun kanssa.